Joo, tänään meidän puhaltaa sen Hondan apurungo loppuun ja eilen illalla tuotiin vaimon kanssa tuo Borealles tuohon lämpenemään, että saa se kyllä kylmässä, niin sen verran jäykkää tuo muovi, että turha yrittääkään ja saa sitten vähän. Siinä on vähän tullut koivunsiementäkin jostain ja saa sen pakattua siitä pieneen tilaan ja tuo keskusyksikkökin siinä, lämmitysyksikkö. Joo, mä lähden tarvitsen nyt laittaa ton suojapuvun päälle ja haltelen sen nyt sitten loputkin siitä ja katon, jos mä ehdin tämän pakkaamaan ja sitten tuon sitten sisälle sen talliin tuon apurungon, niin katsoo sitten mitä sille ehtii tekemään. Ja siinä on pösö. Renkaakki odottaa päältä ottoa, mutta katsotaan sitä sitten joskus. Kerkeä. Joo, tämmönen asu. Silleen nyt hyvä, kun ja sitten vaikka työvaatteet onkin alla, niin sitten tämä huppu vielä tässä. Noin. Sitten vielä maski ei tuu sitten pölyä. Enpä sitten saanut tuota hiekkapuhallusta loppuun saakka. Se alkoi tulee vettä jo niin paljon, että ei toi veden erotinkaan enää ottanut mitään. Se tuli niinku täys heti tai nopeasti. Oli sitten pakko tulla tyhjentää toi kompura ja tulihan sitä ämpäri melkein puolille. Toi on vähän öljystä tuo vesi, kun siellä oli ennestään jo pohjalla vähän öljyn tapasta, mutta vesi sinänsä oli hiukan ruskeata. Niin kuin kuuluukin oleen tavallaan, kun siellä tuskin sitä on maalattu sisäpuolelta. Että vähän sitä ruostetta hissukseen tulee, mutta joo. Jatkan sitten huomenna. Toikin tuli täyteen tämä isompi säiliö tästä jo. Täytyy se vielä tyhjentää ja laskee tuo letku sitten tyhjäksi. Siellä on varmaan sitä kosteutta niin paljon. Jatkan sitten huomenna sitä hiekkapuhallusta. Ja mä tuun tänään tämän vielä tästä laittaa sen timurotti kaikki pois sieltä. Koivun siemenet ja käy tuossa syömässä ja niin tuon sitten laittaa tuon tuosta. En muista tarvittiko siinä käyttää tätä tyhjentämiseen tätä. Se voi olla, että tällä vedetään se sitten tyhjäksi. Ilmat mahdollisimman pois, hyvin pois sieltä, niin menee pienempään tilaan, mutta työ kattoo varmistaa asia. Joo, ei sitten niin kauheasti tänään edistynytkään hommat, mutta eteenpäin kuitenkin.